Hyvää huomenta. Kello on vähän yli 6 ja se olisi pienen aamujumpan aika. Ja näin se on hoidettu. Sit aamupalalle. Hirveä nälkä jostain syystä. Kello on 8 ja tänään mulla ei mitään muuta sovittuna kuin deitti matikan kirjan kanssa. Tiukka opiskelupäivä luvassa. Pitkästä aikaa. Eka tunnin setti takana. Kyllä tossa matikassa kestää vähän aikaa päästä rytmiin pari vuoden tauon jälkeen, mutta pikkuhiljaa lähtee. Mä ajattelin tässä samaa kertoa vähän opiskeluvinkkejä aina näillä tauoilla. Ja ensimmäinen voisi olla se, että keskity täysin kun keskityt, mutta sitten kun otat tauon, niin tee jotain muuta. Hyvä idea on esim. Tulla ulos just vähän käppäilee, liikuttelee kroppaa muutamaksi minuutiksi ja sitten taas tunnin keskittynyt setti. Hyvä, mennään jatkaa hommi. Kaksi tuntia takana ja matikassa on kyllä parasta se onnistumisen tunne, kun sulla on joku vaikea tehtävä tai vaikea tehtävä ja sä onnistut ratkaisee sen. Nyt alkoi jo tulee muutama sellainen. Päivän toinen opiskeluvinkki on ympäristö. Mene tai kehitä itselle sellainen lukuympäristö, opiskeluympäristö, joka motivoi sua ja tukee sun oppimista. Sen takia mä tulin tänne kirjastoon, ettei mikään estäisi mua opiskelemasta. Mulla ei ole mun kovalevyi mukana, mulla ei ole mitään muuta, mikä häiritsisi mua. Muut opiskelee mun ympärillä ja se saa mut myös motivoitumaan siihen opiskeluun. Vaikka noi sohvat, millä mä istun, on ihan kivan näköiset, niin ne ei tee oikein selälle hyvää, varsinkin jos laskee, joten seuraavaksi on paikanvaihto edessä ja tunnin setti. Kolme laadukas tuntia takana ja seuraavaksi luvassa lounastauko. Ja se onkin mun kolmas vinkki, nimittäin ravinto. Syökää hyvää, oikeeta ruokaa, energisoivaa safkaa, joka pitää tehdä energiatasot tasaisena koko sen päivän ajan. Ei tuu mitään piikkejä ja sit energiat droppaa, jos vetää jotain energiajuomia tai suklaapatukoita tai vastaavaa. Tai on syömättä pitkän aikavälin. Tänään mulla on taas omat safkat messissä. Mä syön 3-4 tunnin välein, niin silloin mun energiasaanti pysyy tasaisena ja mä jaksan koko päivä. Neljä tuntia takana tulin autoa kuvaa tämän pointin. Ulkona tuulee sen verran. Seuraava vinkki on, että aseta tavoitteita. Mieti, minkä takia sä teet sitä, mikä sua motivoi opiskella. Se, että mä pääsen tentistä läpi ja saan hyvät pisteet, ei yksikseen motivoi. Mutta kun mä mietin, että minkä takia mä haluan hyvät pisteet. Mä haluan sen takia hyvät pisteet, että mä haluan valita itse, minne mä haluan vaihtoon vuoden päästä. Mitä paremmat pisteet mulla on, sitä enemmän mä pystyn vaikuttaa siihen, koska eri koulut haluaa tietenkin ne, joilla on parhaat pisteet. Eli tää kun mulla on mielessä se iso kuva, niin sitä kautta näiden laskujen tekeminen on helpompaa, motivoivampaa. Yes, 5 tuntia matikkaa takana ja miten tämä meidän matikan kurssi on rakennettu, niin meillä on 8 nettiluentoa ja 8 tällaista laskutuntia, milloin me lasketaan 3 tuntia yhteensä.
Mä olin ekalla tunnilla, mut mä oon missannut 4 seuraavaa 3 tunnin settiä, eli mä oon 12 tuntia jäljessä. Tänään mä lasken ainakin 6 tuntia, joten mun jää 6 tuntia vielä laskettavaksi ennen seuraavia tunteja tiistaina. Eli mulla on tässä 4 päivää aikaa, se tekee 1,5 tuntia per päivä. Ja tästä päästäänkin 5. vinkkiin. Kiriminen on aina vaikeampaa kuin rytmissä pysyminen. Eli aloita tarpeeksi aikaisin ja pidä sellainen tasainen tahti. Se on paljon fiksumpaa kuin se, että on pari viikkoa lukematta ja sit kirii yhdessä viikossa muutamassa päivässä sen kiinni. Haastavaa ei tule toimii, joten pysy rytmissä. Ja mähän en todellakaan ole mikään mestari näissä vinkkeissä, mitä mä teille kerron. Mä puhun niistä sen takia, että mä itse voisin oppia. Kuusi tuntia takana hyvin menee, mutta vähän huomaa, että energiat alkaa hiipumaan, joten välipalaksi vähän omenaa ja manteleita. Kuudes vinkki on vesi. Eli juo tarpeeksi. Sun kropasta 60% vettä, sun aivot tarvii vettä, se saa siitä energiaa. Sen lisäksi vesi on halpaa, halvempaa kuin kaikki muut juomat. Se auttaa sun ihonvoimaa hyvin, se poistaa myrkkyjä kehosta. Ja vaikka mulla on hyvä motivaattori nyt tunnin välein tulla tänne autolle, vähän jumppailee, niin kun sä juot tarpeeksi vettä, niin sä haluat käydä kans vessassa, niin siitä tulee hyvä taukojumppa. Joten vedellä on erittäin monta positiivista vaikutusta. Juo vettä. Seitsemän tuntia takan aika siirtyy kotiin. Mä nimittäin tarvitsen ruokaa, jotta mä pystyn vähän jatkaa. Jääkaapissa ei ole mitään, joten tänään jämämunakas. Ei tarvita kuin kananmunia, porkkanoit, paprikoit ja jotain kanaa tai lihaa. Tota ei tarvii hirveästi jälkikäteen nopeuttaa. Oli pakko heittää vielä 4. kananmuna kehi, et sai sen täydellisen otoksen. Pistä like, jos tykkäsit. Inspiraatio tähän tuli, kun katoin Oskari Tempakan IG-storista. Se teki vähän munakasta äsken aika makeesti. Siitä päästäänkin muuten hyvällä aasinsillalla vinkki numero 7, nimittäin nämä vehkeet. Jätä kännykkä pois sun lukureissusta, jos sä et tarvii sitä, kun sä et tarvii sitä. Kun sä opiskelet, niin sä et tarvii sitä. Eli pistä kännykkä offline-tilaa tai jätä pois. Ja kun on tauko, sä voit vähän chiigailla, mutta ehkä kuitenkin sit vasta päivän päätteeksi. Kahdeksas tunti, check. Ja samalla 8. vinkki, joka on lukusuunnitelma. Eli milloin sulla on se tavoite? Mitä sun pitää käydä läpi ennen sitä koetta? Ja miten sä aiot rytmittää sen ne viikot, ne kuukaudet ennen sitä koetta. Vaikka hankkeniin nyt pääsee vaan, jos osaa ruotsin kieltä, näin mä oon kuullut, niin silti mä tein lukusuunnitelman, miten mä saan sen 500 tuntia laskettua ja luettua ennen pääsykokeita, jotta mun riittäisi mun kyvyt sitten kokeissa.
ja sain 496 tuntia. Tässä on vähän mallia, minkälaisia suunnitelmia mulla oli. Käyttää vaikka yhden kokonaisen päivän siihen, että suunnittelee tarkasti sen lukuprojektin siinä aineessa tai siihen pääsykokeeseen. Ja sit vaan joka päivä rutiininomaisesti käy läpi sitä suunnitelmaa. Se on suunniteltu, niin se on puoliksi tehty. No ei oo, se on nolla tehty. Mut joka tapauksessa tajutte idean. Ok, vielä 9 tuntia, sit mä oon tyytyväinen tähän päivään. Okidoki, 9 tunnin opiskelupäivä takana. Tää tekee erittäin hyvää, tosi hyvä fiilis, kun on saanut kirittyä takaisin siihen tahtiin, missä pitäisi olla. 9. ja viimeinen vinkki opiskeluun on elämäntavat. Ruuasta me puhuttiin jo, mutta uni ja treeni. Ja tietenkin sosiaaliset suhteet, ettei vaan lue, vaan iltaisin käyttää aikaa siihen, että näkee kavereita, näkee perhettä, ettei se mene vaan sellaiseksi yksitoikkoiseksi lukemiseksi. Mä lähden nyt pudistreeneihin. Nää ideat, mitä mä tänään kerron, oli vaan tällaisia yksittäisiä, mitä mulla tuli mieleen. Mutta tää inspis on tässä, ja me nähdään taas huomenna. Kiitos, että katsoit videon. Inspisode on videosarja, jossa dokumentoi matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa.